valmistelen sitä pelivideota. Älkää siis ihmetelkö tätä mun tyyppiä, koska tää ei oo mun iPad, millä mä pelaan, vaan itse asiassa oikeastaan mä pelaan aina puhelimella, mutta nyt mä lainaan mun pikku iPadia, koska mä teen sillä videoita. Mut siis tää olisi tällainen vähän erilainen video, niin tällainen pelivideo. Et ei oo tulossa kyllä hirveän kummostakaan, mutta on tässä kuitenkin yksi pelivideo ainakin. Jos tästä tulee monta likeä, niin mä saatan tehdä jotain toisenkin. Et se on niinku teidän päättämä sitten. Mut joo, aloitellaan nyt. Niin mä en oo ikinä hirveästi tätä peliä pelannut. Tässä on näköjään muitakin keijuja. Vai mitä nää on, hamstereita? Ei nää oo kyllä hamstereita, perhosia. Vai onks nää? On perhosia. Mä olin silleen, onks nää vai jotain kotia sitten? Jos nää ei kerta perhosia. On nää perhosia. Niin, toivottavasti mä oon hiideet, koska mä oon pidon tuuhies. Täällähän on ihan mahtavia piirroja. Mä voin tänne tyyliin tulla vaan kotiin tyyliin. Tää on niinku toinen mun huone. Siellä on viilapaikkoja. Tästä videosta sit saattaa tulla vähän pitkä jopa. Että varmaan tunnin ehkä. Puoli. Voi hitsi, mä jäin kiinni. Tätä mä en olekaan ennen pelannut. Juu. Mä pelaan siis tällä hetkellä mun pikkujen hahmolla. Ja. Mä siis yritän päästä tänne korkealle, mutta mulla on tää joku verkkojutska tässä. Mä yritän painaa nyt sitä frame, mutta ei sitten mitään. Tässä tulee pitkä aikaa tätä. Yksi. Älä nyt! Hyökkää kimppuunkin. Tää on tällä hetkellä mun pisin video sitten. Et älkää sit ihmetelkö, jos jotain sattuu, jotain pitkiä videoitakin löytyy tältä mun kanavalta. Suosittelen muuten katsoa sen 10 faktaa mun kaverista. Koska se tykkää siitä videosta. Ja se haluaa varmaan, että se katsotaan. Ja mäkin haluan, että se katsotaan. Niin please kattokaa myös se. Ja jos te tästä pelivideosta tykkäätte, niin sitten tehdään lisää tällaisia pelivideoita. Te voitte ehdottaa kommenteissa mitä pelivideoita. Voi olla ihan mitä vaan siis. Vaikka nyt mitä sattuu. Mut joo. Tää on hämähäkin perkku. No olisiko tässä aika lopetella? Moikka! Mut siis, niin jos te haluatte lisää tällaisia videoita, niin suosittelen tilaan kanavaa ja tykkään. Ja lähettäkää kommenteissa peliehdotuksia.